Tere, elikkäs päivää. Minun nimeni on Antto Terras ja minä olen teidän matkaoppaananne ohjelmassamme Kaikki tiet vievät Viroon. Ja Virossa on nähtävää. Virohan on ollut suomalaisten ykkösmatkakohteena jo yli 20 vuotta, joten jos se hiilijalanjälki jonnekin on jätettävä, niin mieluiten tänne. Virohan, niin kuin kaikki tietää, niin sijaitsee Barentsinmeren rannalla, Karpaattien vuoristossa ja on ehdottomasti suurin Baltian suomalais-ugrilaisista tasavalloista. Ja täällä on nähtävää, koska Virossa tapahtuu yhdessä vuodessa enemmän kuin Suomessa 5 vuoden aikana. Täällä semmonenkin paikka, missä oot jo ollut, niin on aivan eri mesta seuraavana vuonna. Itse mä oon syntynyt vuonna 1973 Tallinnassa ja mä tunnen Viroa, mutta nyt 30 vuotta myöhemmin jokainen paikka on mullekin yllätyksellinen. Että oikeesti voiko tommosta olla? Ja tähän ollaan valittu tähän esityksen teille sellaisia uusia ja uusvanhoja paikkoja, jossa taatusti yllätytte. Et joku Tallinnahan on sen verran lähellä, että sitä ei oikein lasketa ulkomaanmatkaksi ollenkaan. Et jos käyt Tallinnassa vähän niin kuin Helsingissä kävisi, mutta että tullaan peremmälle, syvemmälle Viroon ja siellä on jännää. Lähdetään matkaan. Ja ensimmäiseksi pamautamme itsemme Laulasmaalle. Alueelle, joka on tunnettu kylpylöistä ja vehreästä luonnosta, mutta nyt ei mennä kylpylään, nyt mennään Arvo Pärdin keskukseen. Kuten sanotaan, arvon mekin ansaitsemme. Puujalka. Arvo Pärdin keskus on rakennettu kokonaan musiikin ehdoilla. Kaikki sen kulmat ovat pyöreitä ja keskellä metsää kohoaa torni, johon voit nousta ja katella Laulasmaan maalauksellisia maisemia ja samalla kuulla Viron eniten esitetyn kansainvälisen säveltäjän tuotantoa. Arvo Pärdin keskuksessa järjestetään konsertteja, taidetapahtumia ja se on kulttuurin ystävän ehdoton place to be. On siellä myös kahvila ja aika hyvää pullaa saa myöskin. Ja nyt kun ollaan kerran tien päällä, niin seuraavaksi saavutaan Haapsaluun. Kaikkien tuntemaan Haapsaluun maalaukselliseen kaupunkiin. Se on Viron Venetsiaksi, on sitä jopa sanottu, ja sieltä käsin hallittiin joskus puolta Viroa ja kaikkia sen saaria. Vanha piispan kaupunki. Piispan linnoituksesta on jäljellä tänä päivänä juuri sen verran, mitä pitää ollakin, eli muutama muuri ja kauheasti museotavaraa. Legendahan kertoo, että siellä on valkea neitsyt, oottelee matkailija. Itse en ole nähnyt, mutta mene sinä ja kato, ehkä löydät. Haapsaluhan on ollut kesänviettopaikkana Venäjän saarille ja Ruotsin kuninkaallisille, koska Haapsalussa on kaikki, mitä vaativa ihminen tarvitsee. On mutahoitoa, on idyllistä kahvilaa, on luonnon kauneutta, on terveyttä, on omaa rauhaa ja sitä suomalainen kaipaa kuule enemmän kuin mitään muuta. Valitettavasti sehän on perhelomakohde, mutta ota aikaa, kävele rannalle ja ole hetki yksin tuulen kanssa. Kärunaa se oli. Ja nyt kun on suurimmat murat pesty pois naamataulusta, niin jatketaan eteenpäin ja siirrytään Pärnumaalle. Mutta ei mennä ihan Pärnuun kaupunkiin asti, vaan jäädään vähän sen ulkopuolelle ja saavutaan Jaani Hanson siiterin tilalle. Jaani Hanson siiteritehdas on perustettu vanhaan kolhoosikeskukseen, kuten niin moni mukava muukin virolainen ajanvietepaikka. Jaani Hanson tilaan 5000 omenapuusta valmistetaan erinomaista siideriä, jota on verrattu jopa champagnaan. Juoma kypsytetään tammitynnyreissä keskellä Viroa ja Jaani Hanson alueen, Pärnun alueen ilmasto ja multa on jotenkin niin otollisia siiderin valmistukselle, että jopa Englannista asti käydään ihmettelemässä, että miten tämä on mahdollista. Niin helmeää napsua tehdään kuulee, että on. Tilan omassa ravintolassa voit sitten nautiskella suoraan pelloilta pöytään tulevaa tuotetta ja huokaista, että on tää elämä kuule, on se ihmeellinen kuule. Ja nyt onkin sopiva hetki puhua, että mitäköhän pitäisi tehdä Virossa vappuna ja kyllähän sen kaikki arvaa. Vappuna osallistutaan kaikki maaturismin päivään. Maaturismin päivä 1. toukokuuta on aivan nerokas keksintö etenkin lapsiperheille. Silloin suurin osa Viron maatiloista on avoimia kenelle tahansa kulkijalle. Syötät vaan Naviga-applikaation, että missä oot ja minne päin oot menossa. Ja siinä tulee listatuksi kaikki avoimet maatilat. Maatiloilla voit ratsastella ponilla ja katsoa kanaa, jos et ole aikaisemmin kanaa nähnyt ja sanoa possulle päivää ja ostella maukkaita, eväitä ja muita tilan tuotteita. Maaturismin päivä ja olet syvällä Viron mullassa.
Samanlainen navigaatioidea on otettu käyttöön myös ruokapalveluja tarjottaessa. Kysymyksessä on toitutee.ee-portaali. Sinne on listattu kaikki perinteisiä virolaisia ruokia tarjoilevat majatalot ja ravintolat. Olitpa sitten missä päin Viroa tahansa, niin ei tarvitse mennä mäkkäriin. Laitat vaan toituteehen, että missä oot, niin löydät parhaat ja perinteisimmät ravintolat, jossa ruokaa valmistetaan sydämellä. Virohan on ATK-systeemien luvattu maa, joten myöskin perinteisten herkkujen äärelle löydät netin kautta toitutee.ee. Ja nyt mennään keskelle kukkaiskauneutta, mennään Tyrille. Ja sinne on Tallinnasta matkaa semmonen 1,5 tuntia, tai jos oot rattimies, niin tuntia 15 minuuttia. Toukokuun 17., 18. ja 19. päivä järjestetään Tyrillä Lillelaatti, eli Tyrin kukkaismarkkinat. Tyrihän on Viron virallinen kevätpääkaupunki ja markkinoille saapuukin yli 800 myyjää. Ja Virossahan kaikki on tuoreempaa, kaikki on isompaa, taimet on erikoisempia, puissa on lehdet ja lämpötilaakin on Suomea lämpöisempi ainakin 2 tai 3 astetta. Siellä on mitä hankkia, siellä on mitä ostaa. Että Virossa on tapana, että keväällä kokoonnutaan Tyrille, sieltä hankitaan kaikki taimet ja perunat ja pikkuset, kuule narsissit, niitä sitten kasvatetaan ja nautitaan koko kesä niistä. Iltaohjelmaa on sitäkin, on kuule rockikonsertteja, on menoa ja meininkiä. Jos jostain syystä nyt ei ole toukokuussa lomaa, niin muista silloin syyskuun 7. päivä, sama paikka Tyrillä, on syysmarkkinat. Silloin myydään pois kaikki se, mitä niistä taimista on kesän aikana kasvanut ja purkitettu ja kuivatettu ja marinoitu ja suolattu. Syyskuun 7. päivä, syysmarkkinat. Silloin hankitaan koko talven kuule perunat samalla kertaa. Itse ostan myös nauriita. Ja yhden porkkanan. Ostan porkkanan. Tyrillähän sijaitsee myös tää, kun Nolo kertoo, Viron ylivoimaisesti noloin museo. Tylsin museo, Viron yleisradiomuseo. Menkää ihan joukilla kattoo, ottakaa vaikka Instagramin kuvaa, niin siellä on 1 radio ja 2 telkkaria. Kumpikaan ei toimi. Mutta hyvin kerkee Tyrille myöskin päiväristelyn puitteissa 1,5 tuntia, niin kuin sanoin. Auto täyteen tai peräkärry ja ei kun takas laivaan. Ja nyt matkustetaan salaiseen paikkaan, erittäin idylliseen paikkaan. Mennään suoraan alaspäin ja tullaan Taakeperan linnalle. Taakeperan linna on ollut kreivien, ruhtinaitten ja ties minkä mahtimiesten omistuksessa tuhansia vuosia, no oikeasti 100 vuotta. Ja siellä on harjoitettu alkoholistiparantolatoimintaa ja on siellä ollut pioneerileirejä, mutta että tänä päivänä se on mitä mahtavin linna, jossa järjestetään häitä ja muita merkkitapahtumia. Kuten kuvasta näkyy, niin aivan käsittämätön satulinna on kysymyksessä. Tämä kohde on ehkä enemmän aikuiseen makuun. Sinulle ja minulle. Tai sinulle ja sun vaimolle. Sinne mennään, nautitaan, otetaan sitä kuuluisaa omaa aikaa ja jätetään lapset kotiin tai jonnekin mummolaan. Taakeperän linnan hotellin nimi on Wagenkyll. Ruhtinaallinen nimi Wagenkyll. Se on rakennettu viimeisen päälle, että jos haluat tuntea itses kerran elämässä siniveriseksi, paremmaksi ihmiseksi, niin Wagenkylli on paikka. Sinne pitää mennä. Wagenkyllin hotellin spa on rakennettu hiljaisuuden ja nautinnon ehdoille. Ja siellä viihtyy, siellä lepää mieli ja sielu ja kroppa ja ruumis ja kaikki. Wagenkyllin hotelliltahan ei ole Latvian rajalle kuin ainoastaan 30 minuuttia. Jos nyt joku haluaa kevästä tavallaan nähdä 2 maata yhdellä reissulla, niin pääsee 30 minuutissa. Minä en menisi missään tapauksessa, mutta mene sinä jo. Tai älä mene, pysy Wagenkyllissä. Ja nyt tullaan Tarttoon, museoon, jota on pohjustettu yli 100 vuotta ja nyt se on vihdoinkin valmis. Puhutaan Viron kansan museosta, Eesti Rahva museumista. Viron kansan museossa on esillä koko Viron historia kivikaudesta aina ylihuomiseen. Siellä saat vastauksen jokaiseen kysymykseen, mikä ikinä sattuu mielen päällä olemaan. Ja Tarttoonhan ei ole pakko matkustaa autolla tai bussilla, sinne pääsee Helsingistä lentämällä. 50 minuuttia, mitä mä katsoin, jos on tarjouksessa lippu kuule, niin 100 pääsee menopalveluun, itse menisin ainakin. Ja Kansallismuseon ystäville mulla on salaisuus. Siellä on vakituisen näyttelyn lisäksi tällä hetkellä meneillään erittäin mielenkiintoinen näyttely, todella upea näyttely. Siis näyttely, johon tullaan Japanista, Saksasta, Australiasta, Suomesta jopa. Siis tiedätkö mikä näyttely on Viron kansanmuseossa? Jakkaran näyttely. Tuoli, tommonen pieni,
Kaikki tuolit, millä Virossa on ikinä istuttu, niin on kasattu samaan tilaan. Voit käydä katsoa sitä. Mene ihmeessä. Istu. Nauti. Nyt mennään eteenpäin ja tullaan todella mystiselle alueelle. Saavutaan Moosteen. Täällä on niin vanha ja perinteikäs kulttuuri ja aivan oma kielensä. Sitä eivät ymmärrä edes virolaiset. Mooste on perinnekulttuurin syvintä kehtoa. Täällä on vanhaa ja täällä on uutta ja täällä on tyylikästä ja klassista. Ja kaikkein vahvin täällä on tietysti saunakulttuuri. Ja nyt mulla on ikäviä uutisia, niin virolaiset perhaana teki semmoisen tempun kuule vuonna 2014, että soittivat Unescoon ja saivat oman virolaisen savusaunan Unescon maailmanperintölistalle ja veivät suomalaisilta saunan käsistä. Se on niinku anteeksi antamaton temppu, että mä en missään, tiedätkö, kyynel valuu silmäkulmasta. Virolaiset vei savusaunan. Ja ikään kuin siinä ei olisi vielä tarpeeksi, niin Moostessahan järjestetään elokuun puolivälissä kansanperinnepäivät ja siellä esitetään juuri tilaisuutta varten sävelletty savusauna-sinfonia. Siis 2 kuoroa, 10 näyttelijöitä, keskellä ei mitään, kokonainen sinfonia savusaunan kunniaksi. Itse en mene, koska olen loukkaantunut saunan pöllimisestä, mutta menkää te. Se on saanut todella hyvät arvostelut jo ennen ensi-iltaansa, että pakko olla hyvä sinfonia. Moosse, kansanmusiikkijuhlat elokuussa, sinfonia, sauna, yes. Ja sinfonia-aikoihinhan siellä on muutakin saunatapahtuma, on saunamessut, siellä voi jokainen sitoa oman saunavihtansa ja kaikki paikkakunnan saunat ovat vierailijoille avoimia. Et siellä niin löylytellään joku 7 päivää putkeen ja nautitaan virolaisesta luonnosta, kesästä ja savusaunasta, joka oikeasti kuuluisi suomalaisille. Ja nyt tipsutellaan eteenpäin ja tullaan aina yhtä legendaariseen Narvaan, Narvan kaupunkiin. Narvahan on Viron ja Venäjän rajakaupunki ja Narvan joen Viron puolisella rannalla kun istuu, niin tajuaa, että ei se ruoho ole aina vihreämpää aidan toisella puolella. Narvahan oli mitä kaunein kaupunki silloin muinoin, kun ruottalaiset se rakensivat sen pienoistukholmaksi. 700 vuotta se on ollut paikallaan ja hallinnut maisemaa, pitänyt vapauden lippua korkealla. Narvan linnoitus on mitä klassisin tyylinäyte rakennustaiteesta. Tosiaankin se on pystyssä vielä satoja vuosia myöhemminkin. Siellä järjestetään kesäisin turnajaisia ja kerrotaan historiaan niin ylä- kuin alamäistä, joita ei Narvan alueella toki puutu. Narvassahan on hyvin omaleimainen kulttuurinsa, Venäjän vaikutus näkyy kaikessa, mutta se on myöskin hyvin eksoottista, missä 2 kulttuuria yhtyy yhdeksi komeaksi kukaksi. Jos haluat nähdä vähän erikoisempaa, vähän nostalgisempaa Viroa, niin Narva on se paikka. Siellä olen minäkin. Ja Narvasta, kun lähdetään suhamaan kohti Tallinnaan, niin noin 60 kilometrin kohdalla saavutaan Ontikan rantatörmälle. Ontikahan on vähän uudempi turistikohde, että se valmistui käyttöönsä noin 400 000 vuotta sitten. Eli törmässä maa leikkautuu 2, voit nähdä Viron pinnastoa niin sanotusti ruohoa syvemmältä. Ja Ontikalla on myöskin valastevesiputous, yli 30-metrinen, kuule suhina vaan kuuluu, kun sieltä tulee alas. Keväisin varsinkin, kun on runsasvetistä aikaa, niin voi sitä temmellystä ja talvella se kun jäätyy, niin se on niinku kristalliseinä. Ontikan maalauksellisten maisemien jälkeen on tietysti oikea hetki kerätä perheautoon ja siirtyä Kiviölin seikkailupuistoon. Sehän vanhaa tehdaskaivosalueelle pystytetty rakennettu seikkailupuisto on mitä mahtavin ja varmaan Viron suurin. Siellä on tekemistä koko perheelle ja jopa anopille, voin sanoa suoraan. Siellä on mäkiautoa, siellä on köysirata, siellä pystyy sammuttaa tulipalo. Sinne on tuotu kokonainen lentokone. Siellä on temmellyksen paikka. Itellä meni 2 päivää ennen kuin olin kokeillut kaikki kohteet. Ja jos mietit sitten, että missäköhän sitä viettäisi yötä, niin nyt tullaankin koko Itä-Viron kummallisimman turistikohteen pariin. Ja se on totta kai Ontikan kartano ja sen vähän jännempi omistaja, kartanoisäntä Kalle Palander, joka pyörittää tosiaankin kartanossaan majatalotoimintaa liian kauniin vaimonsa kanssa. Ja ilman muuta suosittelen Kallelle yöksi menemistä, varsinkin kesäkaudella.
niin voit sitten kotona kehuskella kavereilla, että olit Kallella yötä ja Kalle siinä paisteli aamupalalla pekonia ja munia, että ilman muuta Kiviolin seikkailupuistosta suoraan Kallelle yöksi. Tuuti tuuti, plus terveisiä. Ei Kallelle, vaimolle. Ja nyt saavutaan vanhaan kunnon Tallinnaan, Hansakaupunkiin. Kaupunkiin, joka ei nuku koskaan, joka elää ja kehittyy jatkuvasti. Jos olet vaikka viime viikolla käynyt Tallinnassa, tuut tänään takas, niin taas on noussut pari uutta pilvenpiirtäjää. Mutta nyt menee vakavaksi. Nyt mennään satama-alueelle ja sehän kehittyy jatkuvasti ja tullaan Noblessnerin kortteliin. Sinne vanhan tehtaan alueelle, jonka pystytti muuten Alfred Nobelin veljenpoika isolla rahalla, on noussut Noblessnerin kortteli. Ja kysymyksessä on uusi vanha rakennustaiteen ihmetteos. Sieltä löytyy ravintolaa, tiedekeskusta, museota, erittäin tärkeä siellä on panimo. Eli kaikille on tekemistä. Kesäisin järjestetään konsertteja ja muita ulkoilmatapahtumia, että heti kun satamasta tuut Patarei-vankilan takana, niin oot perillä. Sano minulta terveisiä saatalennusta. Noblessnerin alueen ravintolahelmistä haluan toki mainita Pohjala, Panimon, Taproomin. Siellä on 24 hanaa, olutta pilvin pimein. Ikkunan kautta voit katsoa, kuinka pojat laittaa kuule tynnyreihin vauhtia. Se on jokaisen olutystävän keidas place to be. Tämän lisäksi Noblessnerin korttelissa on upouusi Michelin tähtiravintola, jopa voidaan sanoa, tai ainakin kokilla on sellainen tähti, saksalaisella kokilla 180 astetta, 180 degrees. Ravintola on perustettu ainoastaan ruoan ehdoilla. Siellä on niin notkeeta, niin mahtiponttista, niin herkullista ruokaa, että jos sä oot vähänkin sinne päin Kallella, että tykkäät hyvästä, niin 180 astetta on sinun paikkasi. Mutta oluen ystävilleni on pakko edelleen mainita, että kesäkuun viimeisenä viikonloppuna niin Tallinnassa Balttinjaaman torilla, Balttinjaaman asemalla on sellainen messu kuin Pienpanimo-festivaali. Ja siellä kokoontuvat kaikki, ketä Virossa vähänkään, mikä olutta tai viiniä valmistaa. Muun muassa Jaani Hanso on siellä paikalla. Eli kesäkuun viimeinen viikonloppu Balttinjaaman torilla Pienpanimo-festivaalit. Ja siellä ihminen viihtyy. Ja Tallinnassa kun ollaan, niin mennään käymään totta kai uusimmassa ja upeimmassa kauppakeskuksessa nimeltään T1 Mall. Sen katolle on avattu seikkailupuisto, eikä mikään tavallinen seikkailupuisto, vaan aivan valtavan kokoinen sisätemmellysrata. Siellä on kuule 7D-elokuvateatteri, siellä on 8D, mä en tiedä, tavallinen teatteri, siellä on autorata, teemahuoneita, että olipa sitten kuule polttarit tai lasten synttärijuhlat, niin ei kun äkkiä Tallinnaa ja huone Super Skyparkista varaukseen. Sen katolta näkee kohta maailman pyörästä aivan Helsinkiin asti, saattaa olla, että näkee Tukholmaankin asti, on nimittäin sen verran korkea. Ja nyt puhutaan koko Viron ehkä tärkeimmästä tapahtumasta vuonna 2019. 5-7. heinäkuuta järjestetään laulujuhlat. Niinä päivinä koko Viro tanssii ja laulaa. Juhlat alkavat jo viikkoa aikaisemmin Tartosta ja kestävät ainakin viikon verran senkin päivämäärän jälkeen. Laulujuhlilla on Virossa erittäin tärkeä asema. Viron valtio saa kiittää mahdollisesti koko itsenäisyyttään laulujuhlien luomasta yhteishengestä ja se on kannatellut kansaa niin hyvinä kuin huonoina aikoina. Jotta virolaista kansanluonnetta tajuisi parhaiten, niin laulujuhlilla kannattaa käydä edes kerran elämässä. Koko kansa kerääntyy niinä päivinä Viron laulukaarelle ja sitä porukkaa on meidän paljon. Jos haluat tajuta jotakin virolaisesta luonteesta, kansan syvimmästä ominaisuudesta, niin silloin kannattaa tulla laulujuhlilla. Koko kansa yhtenä miehenä ja naisena kokoontuu silloin Tallinnan laulukaarelle ja voi sitä juhlaa, voi sitä tanssin iloa. Laulujuhlilla on yli 30 000 esiintyjää ja vieraitakin on semmonen 150-200 000, eli kämppä on aivan täynnä. Niillä juhlilla sä ymmärrät, että mitä tarkoittaa olla virolainen, että mistä se kumpuu se optimismi, se ahkeruus, se periksi antamattomuus
laulujuhlat ja ymmärrät paremmin virolaisia ja minua. Rakkaat ystävät, toivottavasti löysitte näistä muutamasta helmestä juuri teille sopivan kohteen. Minähän päivystän niissä jokaisessa pitkin kesää, että jos on vähäkään jotain propsia tai haluatte kysyä tarkentavia kysymyksiä, niin vetäskää tästä ihasta tai tulkaa kyselemään. Viro odottaa juuri sinua. Olet tervetullut. Tere tulemast Eestissä.